Is there any greater way to start today by not going to the right room? Vittu, et päästä vois mennä vähän uimaan. Ei! Näin uidaan. Parkour, motherfucker! That is how you do parkour! Tänään esittelemme teille, kuinka pääset eroon näistä vitun aidoista, mitkä häiritsevät joka päivä. Ois! Hei! SMACK! I need your employer service! Mä tahdon vaan kyydin! Ai! What the fuck's wrong with you? Mä tahdoin vaan kyydin! Miksi tää ase lauke? I do parkour! Parkour-setti. Mitä helvettiä? Young gangsters in the hoods with their big houses. Tää jätkä osaa oikeesti hypätä. Tän altaas voi sukeltaa. Siksi tämän allas on paljon parempi. Exquisite. Tämä viini on erittäin hyvää. Juodaan vähän lisää. No eihän tää tunnu missään vielä. Kovat pojat juo vielä vähän enemmän. Vielä vähän enemmän. Älä ole työmies, kuules poika. Isänmaa, työmies, elämän koulu. Nyt mennään oikein kunnolla sekaisin. Siis miksi mun talossa on näin hyvä näkymä, jos sieltä ei voi hypätä alas? No ei ollut kyllä pitkä känni tällä jätkällä. 12 sekuntia. Näin YouTubeen. Hyvä idea. Mitä? No ei oo kyllä nyt mikään maailman palas rantasää, mutta silti tää jätkä jaksaa pyöräillä täällä. Yo, give me a bike! This is Grand Bike Auto. Hey, Grand Theft Bike. Hei, sä siin! Arvo mitä? Yo! Chicken! Oh, you wanna play chicken? Chicken! Huh. Ja se on hyvä päivä! Ei mua voi mikään satuttaa, varsinkaan toi rekka, joka tulee mua päin ja joka osuu mulle ihan just. Mikään satuttaa. Nyt saakelia mun päälle! Aja mun alle. Jos mä veen vaan näin, ajat sä mun alle. Ajat sä mun päälle. Yes! No niin, mitäs me laitetaan tähän? Helvetinmoinen korisarja. Törkeisot pakoputket. Carbon fiber! Töötti on pakollinen. Mikä olisi semmonen vähän huomioon herättävä väri? Varmaan tää. Siis tää totta kai! Täysin normaalin näköiset renkaat. Vanteet siis. Ja meidän auto on valmis. Se on täydellinen!
Los Santosin sairaala tarjoaa teille hyvät päivänjatkot ja koittakaa pysyä terveenä ja koittakaa painaa sitä like-nappulaa. 100 000 likeä, niin heti huomenna lisää. Jei!